No niin, tervetuloa taas jälleen Ossin Leffa-arkistokanavalle ja Top 10 videosarjan pariin, jossa on käyty 1930-luvulta 2000-luvulle asti kaikki vuosikymmenet. Ja minä olen jokaiselle vuosikymmenelle listannut, tai jokaiselta vuosikymmeneltä listannut, 10 suosikkielokuvaani. Ja nyt ollaan sitten 90-luvulla. Ja tosiaan kaksi videota enää jäljellä ja no, nehän tulee tämän saman päivän aikana sitten tässä. Eli 90-luku ja sitten 2000-luku seuraavalla videolla. 90-luku oli yllättävän vaikea tehdä, että silloin alkuun oli sitä, että oli niinku vaikeeta, tai oletin, että olisi ollut vaikeeta, niin kuin katsojatkin olette, että 80-luku tulee olemaan varmaan vaikein, mutta sitten kävi ilmi, että 70-luku ja 90-luku on ollut hankalimmat. Et 30- ja 40-luku, ne oli aika selkeitä itselleen. 50-luvulla tuli niin kuin vähän haasteita, 60-luvulla oli myös vähän haasteita siinä päättää, että mitä ottaa, mutta niin kuin se vaikeutui sinne 70-luvulle asti, sitten yhtäkkiä 80-luku oli helpompi ja 90-luku oli, no, ehkä vaikein. Mä voisin sanoa, että tämä oli ehkä vaikein lista tehdä, että mulla oli aika paljon niin kuin semmosia leffoja tossa, mitkä olisi voinut päästä siis listalle, mutta erittäin pitkän ja hartaan tutkiskelun jälkeen minä päädyin tähän listaan, että mitkä niin kuin oikeasti ovat mulle ne suosikkileffat. Eli mä en anna näillä listoilla, kun mä pohdin näitä, niin mä en ajattele, että ton leffan, että jos mä mietin jotain, että mä oon valinnut ne mun vaikka top 8 leffaa jo sinne listalle ja sit siinä olisi vaikka 6 leffaa ja mä pallottelen niistä, että mitkä kaksi pääsee listalle, niin kuin sijoille 9 ja 10, niin mä en anna minkään niin kuin sen elokuvan statuksen vaikuttaa siihen, että, niin kuin, että no onhan tää nyt semmonen, kyllähän tää pitää olla tässä listalla. Silleen niin kuin. Se tulee sitten, jos mä ajattelen vaikka viime listaa tehdessä, että Indiana Jones, pakkohan tää on saada yksi Indiana Jones-leffa tähän listalle, niin se tulee ihan sitten musta, että se on mun oma niin kuin mielipide, että kyllähän Indiana Jonesit on nyt niin hyviä, että pakkohan jonkun on päästä listalle. Ja niin pääsikin, katsokaa se video, jos ette ole nähneet vielä. Mutta no niin, mitkäs ovat sitten meikäläisen suosikit 1990-luvulta? Joo, lähdetään listan kimppuun. Tässähän on pino taas leffoja, mitä näyttää. Lista siellä 10, vuodelta 1993. Aloitetaan tämmöisellä aika lailla jokerikortilla tämä. Elikkä Robin Hood ja sankarit sukkahousuissa. Tässä oli oikeastaan semmonen, että mä pallottelin, siis tää oli ihan sattuma, että kahden komedialeffan välillä, mitkä pääsee. Ja siinä oli Wayne's World ja sitten oli Mel Brooksin Robin Hood-sankarit sukkahousussa, eli Men in Tights. Ja se oli kyllä vaikea päätös. Mä tykkään, molemmat on tämmöisiä niinku crazy komedioita. Toinen on ehtaa Mel Brooks ja toinen on sitten, toinen elokuva perustuu Saturday Night Live sketsiin tai Saturday Night Live hahmoihin. No, mä päädyin joka tapauksessa tähän, koska tää on omalla tavallaan niin kuin, mä ehkä niin kuin nauran enemmän. Tai siis tässä on enemmän hauskoja kohtauksia kuin siinä Wayne's Worldissa. Tämähän parodioi käytännössä aika suoraan siis tätä Ridley Scottin 9. Ei, oliko se nyt Ridley Scott? Kuka se nyt? Ei. Mä en sano ohjaajasta mitään, mutta tämä Kevin Costnerin tähdittämä 91 tullut tämä Varkaiden ruhtinas Robin Hood-leffa, niin tämähän parodisoi käytännössä hyvin pitkälti sitä elokuvaa ja hyvin semmoiseen suorasukaisen Mel Brooks-tyyliin. Tässä on niin kuin hassuja, hölmöjä kohtauksia. On vähän kevyttä musikaalikohtausta siellä täällä, mutta ei mitenkään silleen päälle liimatusti tietenkään, että tää, ei tästä mikään musikaali tuu mieleen, mutta Mel Brooks tykkää laittaa välillä noita tämmöisiä musikaalisia kohtauksia, varsinkin varmasti niin kuin tunnetuimpia varmaan Blazing Saddles, missä on sitten niin kuin siellä loppupuolella rikotaan neljättä seinää siellä niin kuin on päästy tunkemaan joku musikaalinumero siihenkin elokuvaan hienosti. Mutta joo, tässä on Cary Elwes näyttelee Robin Hoodia. Varmasti paras laini, minkä niinku, muistan Cary Elwesiltä niinku, tästä, kun se sanoo, että miten se sanoo, että
not like other Robin Hoods, I can speak with an English accent. Se katsoo suoraan kameraa silleen, että siinä oli vähän niin kuin tämmönen niin kuin ehkä näpäytys silleen, että Robin Hoodin näyttelijät ovat aina olleet vähän niin kuin, no ne ei ole ollut brittejä yleensä, että ja tälleen, niin siinä, se on mun mielestä niin kuin, se oli mun mielestä jotenkin hauska laini. Siinä niin kuin just rikotaan taas neljättä seinää. Tässä on tietysti sitten tämä Dave Chappelle on tässä myöskin ihan hauska ok. En ole koskaan oikein ajatellut niin kuin häntä niin kuin mitenkään niin kuin missään komedia sille elokuvissa oikeastaan. Mä kyllä tykkään katsoa Dave Chappellen niin kuin näitä stand-uppeja. Ne on tosi hyviä, mutta sitten tässä on, ketäs muita tässä on? Tässähän on toi. Useimmat näyttelijät ei ole mitään kauhean nimekkäitä, mutta mulla oli just nyt yksi mielessä tässä. No Mel Brooks tietysti tässä jossain sivuroolissa aina näyttelee itsessä rabbia. Se on vähän niin kuin tämä munkkitukin vastine periaatteessa tässä leffassa. Mutta se on aika sivurooliin työnnetty. Ja sitten kun siinä Robin Hood Varkaiden ruhtinas elokuvassa, siinähän sitten lopussa tekee cameo-roolin, Sean Connery näyttelee tätä kuningasta Richardia, niin tässä sitten Patrick Stewart on sitten se cameo-hahmo tässä, että se on mun mielestä aika hyvä. Ja tää on niin kun, ja mä nautin ihan sikana tässä niin kun Nottinghamin sheriffistä, siis se joka niin kun, äijä, kuka näyttelee, mä en muista sen nimeä, mutta se äijä, joka näyttelee niin kun, periaatteessa vastinetta niin kun Alan Rickmanille tai silleen, että hän, niin kun, hän on vetänyt Alan Rickmanin niin kun Nottinghamin sheriffistä parodiaroolin, niin se vetää mun mielestä hyvin. Sit se on niin kun, Mel Brooks-komedioissa on aina tätä semmoista, että niin kun, siis tehdään semmoista kummallista jotain ihan niin kuin irrallista komiikkaa. Niin kuin esimerkiksi just silleen, että sille Nottinghamin sheriffille se puhuu välillä niin kuin sanoja väärinpäin. Ja silleen, että se puhuu niin kuin sillä menee niin kuin lauseet jotenkin ihan sekaisin. Ja sitten vaan silleen, niin kuin, että okei, että niin kuin se sanoo, niin kuin se ihan niin kuin menee sekaisin välillä ne kaikki sanat. Niin tämmöistä niin kuin sit silleen, että okei, tolle on vaan tehty tolleen niin kuin tommonen joku hauska juttu niin kuin tolle hahmolle tähän. Ja, en mä tiedä, tää on kyllä niin kuin, sitten tää, mikä näyttelee Lady Marianne, niin, on myös ihan niin kuin kaunis nainen ja tälleen näin. Se on niin kuin, mun mielestä niin kuin, kaikin puolin hauska komedia. Siis silleen, että Mel Brooksilla on parempiakin komedioita, mutta ne ei kyllä niin kuin mahtunut noille aikaisemmille listoille. Mun suosikki on niin kuin totta kai Avaruusboltsit eli Spaceballs ja sitten Blazing Saddles on ihan ehdoton. Ja Mieletön maailmanhistoria myöskin, mutta ne ei vaan millään mahtunut noille listoille, aikaisemmille listoille. Mutta nyt mahtui listan siellä 10, mahtui Mel Brooks-komedia. Vihdoin ja viimein, niin kuin tälleen, mä itse ajattelin, että no vihdoin ja viimein joku Mel Brooks-komedia mahtuu. Tämä on vähän tämmöinen jokerikortti tässä listalla. Kyllä tykkään, sanotaan, että ne, ketkä tykkäävät vähän kreisimmistä komedioista, niin sanotaan, että toinen, mikä ehkä olisi voinut olla, Dracula Dead and Loving It, se on myös 90-luvun puolesvälissä tehty leffa, mutta kyllä toi on mun mielestä silleen parempi kuin, niin kuin 90-luvun Mel Brooks-leffoista on toi. Toi on jotenkin, mä oon aina ensimmäisestä kerrasta tykästynyt tuohon leffaan, toi jotenkin niin, en mä tiedä, mä tykkään Cary Elwesista, se on hyvä tässä, ja en mä tiedä, niin. Turhaan mä sitä selittelen sen enempää. Mennään listalla eteenpäin. Listan siellä 9. Sieltä löytyy myöskin vähän tämmönen jokerikortti niin sanotusti vuodelta 1995. Sam Raimin The Quick and the Dead. Eli tässä on nyt niinku westerniä sitten mun mielestä parhaimmillaan, että harvemmin mä ikään kuin niinku kattelen, sanotaan, no mun mielestä 70-luvun jälkeen ei oikein hirveästi ole tullut kauhean hyviä westerneitä. Kyllä niitä jonkun verran on 80-luvullakin. Kyllä sieltä löytyy niin kuin Outlaw Josie Walesia ja sitten olikos Clintin Kalpea ratsasta ja on esimerkiksi se on mun mielestä 80-luvulla tehty kanssa 80-luvun puolella. Onhan niitä jotain, mutta silleen, että
Täytyy sanoa, että 90-luku ei ole mun silmissä ollut mitään westernin kulta-aikaa, mutta The Quick and the Dead on poikkeus. Mä tykkään Sam Raimista, siis ohjaajana. Mä tykkään hänen kuvaustyylistä, ja se jotenkin sopii tämmöiseen niin kuin western niin kuin ilotteluun periaatteessa. Okei, tämähän on niin kuin siinä mielessä hauska elokuva. Tämähän on niin kuin kaksintaisteluelokuva. Ja tässä on tämmöinen kaksintaisteluturnaus, mutta tämä on samaan aikaan sitten niin kuin kostotarina. Ja Sharon Stone näyttelee pääosaa pyssysankaria. Mä oon itse asiassa, mun mielestä, jos saa tälleen vähän niin kuin sovinistisemmalta suunnalta sanoa, niin mun mielestä Sharon Stone on varmaan niin kuin julkisnaisista niin kuin kuumin kissa heti Caroline Munroen jälkeen. Että tykkään muutenkin, ja hyvä näyttelijä. Tässä vetää hyvän roolin. Tässä on Gene Hackman näyttelee, no pahista. Onko jotain western-elokuvaa 90-luvulla, mistä Gene Hackman ei näyttelisi pahista? No anyways, se on tässä pahis. Sitten Russell Crowe näyttelee tämmöistä vankia sitten oikeastaan, kenet sitten tämä Gene Hackman. Gene Hackman niin haluaa sitä, että tämä hahmo haluaa tappaa, että se vähän niin kuin se pakottaa sen Russell Crowen sinne niin kuin turnaukseen tulee, että se voi sitten tappaa sen, että se on niin kuin joutunut vankilaan ja tälleen, että se haluaa vaan tappaa sen. Tai muuta vastaavaa. Sitten Leonardo DiCaprio näyttelee tässä erittäin mun mielestä hyvä roolisuoritus Leonardolta tässä semmoisena oikein nuorena, koppavana pyssysankarina. Ja tietysti toi Sam Raimin vakionäyttelijä, luottoratsu Bruce Campbellkin oli tämän elokuvan teossa mukana sillä tavalla, että hän oli parissa kohtauksessa, mutta ne oli poistettu ne kohtaukset sitten niin kuin lopullisesta filmistä. Ja mä mietin, että vitsi, kyllä niin kuin jos tehdään oikeasti Sam Raimi Western, niin kyllä siinä Bruce Campbell pitää olla mukana jossain pikkuroolissa, vähintään. Mutta siis tää on mun mielestä, niin kuin, sanotaan, että tää on mun mielestä niin kuin, siinä mielessä myös hyvä leffa. Tää oli aika semmoinen niin kuin arvaamaton jopa silleen, niin kuin, että ja tässä on paljon niin kuin eri hahmoja ja tälleen näin, ja ne vetää niitä kaksintaisteluita ja tälleen. Niin se on loppupelissä niin kuin mä en oikein osannut odottaa, kun mä katsoin eka kertaa, että mitä tapahtuu. Tai silleen, että toi osas olla semmonen niin kuin tosi niin kuin karu paikkapaikoin toi leffa, ja semmonen niin kuin häikäilemätön ja niin kuin ei anna armoa niin sanotusti. Ja niin kuin katsojalle silleen, että jos sä tykkäät jostain hahmosta, niin se voi vaan kuolla. Se sanotaan, että niitä niin kuin hahmoja ei pedattu yleensä sillä tavalla niin kuin siinä leffassa. Niin kuin jotenkin yleensä, jos on semmoinen leffa, että niin kuin siellä kuolee paljon niin kuin päähenkilöitä, kaikkea tämmöistä, niin yleensä se on jotenkin aina vähän silleen pedattu se leffa sen tyyliseksi, että siinä niin kuin sä niin kuin ymmärrät, että okei, tää on aika synkkä leffa. Mutta tää ei ole silleen niin synkkä leffa, mutta silti tässä niin kuin voi vaan niin kuin jengiä tippua silleen. Niin kuin. Ja sit se on vaan silleen, okei, elämä jatkuu, ei voi mitään. Mutta niin kuin, se on hyvä mun mielestä leffa, ja sanotaan niin kuin tämmönen hyvä moderni Amerikan westerni, että siis jos vertaa nyt vaikka johonkin Clint Eastwoodin niin kuin arvoton Unforgivable, niin Eihän se niinku huono leffa missään nimessä, mutta niinku, mut en mä tiedä, se on, mä tykkään Clintin westerneistä, mitkä on sieltä 60-70-luvulta. Ne on ehdottomasti parhaita, että kyllä niinku, sitten taas mä oon tykännyt Clintistä niinku muissa rooleissa sitten niinku vanhempaa, sanotaan 80- ja sitten 90-luvulla, 2000-luvulla ja tälleen. Niin mä pakko, kyllä tää vie niinku meikäläisen niinku silmissä sen niin kuin 90-luvun westernin, niin kuin tämmöisen Amerikan westernin niin kuin parhaan tittelin kyllä, että tässä oli jotain. Tämä on hyvin silleen loppupelis yksinkertainen kostotarina-elokuva. Ei tässä ole mitään niin kuin sen ihmeellisempää, mutta tämä on vaan hyvin tehty leffa mun mielestä. Ja tämä on varmasti semmoinen leffa, mikä menee niin kuin Sam Raimin filmografios aika monella varmaan ohi sille, että jengi ajattelee, okei, se Sam Raimi on tehnyt niin kuin noita Evil Deadejä joskus, sitten se on tehnyt Spider-Manejä, ja sitten se ei ole tehnyt sen jälkeen paljon mitään, joku Drag Me to Hell, niin tämä on mun mielestä, mutta Sam Raimin tyyli näkyy tässä, ja mä tykkään hyvä leffa, suosittelen katsomaan, mun mielestä sopii silleen, niin kuin mun mielestä aikaakin kestää nyt ihan hyvin. Mä oon sitä mieltä.
Joo, mennään sitten eteenpäin. Listan siellä 8, sieltä löytyy vuodelta 90, mennään sanoa 80. Tämä on nyt 90-luvun lista. Joo, meidän oma suomipoika Renni Harlin ohjasi tämmöisen jatko-osan kuin Die Hard 2. Ja tämä oli niinku semmoinen, että ai vitsi, tämä niinku, mua niinku harmitti, että Die Hard 1 jäi viime metreillä pois 80-luvun listalta, koska se on niinku yksi mun suosikkitoimintaelokuvia ehdottomasti. Mutta tämä ei kyllä ihan hirveästi niinku, ei niinku jää kakkoseksi. Mä tykkään Die Hard 2 siis siinä mielessä. Tämä on ehkä kaikista niinku, no siis jo, mitä niinku, Screen Junkies-kanavan Honest Action-videoihin niinku on uskominen, niin tämä on ainoa elokuva, mistä John McClane selviäisi hengissä. Eli jos ette ole nähnyt, niin kannattaa katsoa semmoinen Honest Action Die Hard. Niissä videoissa niinku lääkärit on analysoinut, niinku, että kuinka monta elämää John McClane tarvisi, että se selviäisi niinku hengissä. Niin tämä on ainoa niinku leffa, mistä se voisi selvitä hengissä, niinku, mitä kaikkea John McClanelle tapahtuu, koska John McClanellehän tapahtuu kaikkia paskaa aina koko ajan. Mutta siis mä dikkaan tästä. Tässä on oikeasti ripoteltu ihan jees näyttelijä. Tässä on Franco Nero näyttelee sitä jonkun väliamerikkalaisen valtion tämmöistä kenraalia. Jotain il presidente, tai en mä tiedä mikä se nyt on. Mun mielestä se oli joku kenraali tämmöinen. Sitten tässä on Robert Patrick on yksi näistä pahiksista. No sitten tietenkin Bruce Willis. Ja sitten se tumma äijä, se tämä, oliko se John Amos, mikä näyttelee, sitten se näyttelee tuossa Don Coscarellin tuossa Beastmasterissa ainakin, ja sitten se näyttelee Prinssille Morsian, eli Going to America, tämmössä mustassa komediassa. Kirjaimellisesti musta komedia, koska se komedialeffassa lähestulkoon kaikki näyttelijät on mustia, mutta näin Eddie Murphy-leffoja kumminkin. Niin John Amos näyttelee tässä yhtä sitten tämmöstä sotilasjehua. Ja tää on siis, tää on mun mielestä hyvä. Tällä kertaa siis Nakatomi Plazan sijaan tää leffa sijoittuu Washingtoniin lentokentälle, kun John McClane menee hakemaan vaimoa sitten tai menee vaimoa vastaan, vaimo on tulossa lentokoneella, tämä sama vaimo, mikä siinä ykkösessäkin oli, niin menee sitä lentokentälle vastaan, ja sitten siellä alkaa siellä lentokentällä sattua kaikkea vähän kummallisuuksia. John McClane alkaa sitten tietysti vähän taas jälleen sörkkimään, sitten laittamaan sormia sinne, mihin hänen sormet ei kuulu. Totta, kun kova kyttä kun on, niin sen on pakko puuttua näihin. Ja sitten siinä käy vähän tämmöistä, että lennonjohtotorni kaapataan, ja sitten siellä terroristit vähän lennättelee koneita, miten sattuu, ja he niin kuin hallitsevat sitten ilmatilaa sitä kautta. Heillä on tämmöinen idea, että he haluavat tämmöisen vankien kuljetuskoneen alas, mitä sitten, mikä kuljettaa juurikin tätä sitten jonkun väli-Amerikan valtion diktaattorikenraalia, eli Franco Neroa. Mutta siis Renny Harlin tajuaa, miten tehdä actionia kyllä, niin kuin ainakin tähän aikaan tajusin, miten actionia kannattaa tehdä, ja tämä on erittäin hyvä. Mä tykkään kanssa niistä lentokentällä tapahtuvista action-kohtauksista, että niistä, mitä tapahtuu sitten siellä ulkona talvisessa maastossa. Ne on oikein hyviä. No, hienoa moottorikelkalla ajelua ja kaikkea. Ja sitten on jänniä twistejä ja juonenkäänteitä. Ehdottomasti tämä loppu, siis tässä leffassa on Renny Harlin mun mielestä, siis mä en tiedä miksi aina tosta Die Hard 1:stä. Kun siinä tulee tämä, missä se sanoo radiopuhelimeen Hans Gruberille, tämä John McClane, että yippee-ki-yay, motherfucker, niin siinä ei niinku oikein tapahdu mitään. Mun mielestä tässä, mä en nyt spoilaa, jos joku ei ole nähnyt tätä leffaa, mutta tämän leffan lopussa on mun mielestä ylivoimaisesti paras kohta tälle yippee-ki-yay, motherfuckerille. Että kolmosessa, no se on vähän, omalla tavallaan lame. Sitten nelosessa, Die Hard 4 nyt on ihan, menettelee. Mutta tässä on ylivoimaisesti paras kohta, missä John McClane sanoo
yippikaijee, motherfucker, ja sen jälkeen se tekee jotain, mitä mä nyt en paljasta, jos joku ei ole tätä leffaa nyt nähnyt. Niin tää on aivan uskomaton, se on niin, kuin niin paras loppu oikeasti. Tässä leffassa on niin hyvä loppu. Ja siis tietysti sitten, kun Renni Harlinista on kyse, niin Suomi-referenssiä tietysti pitää olla, ja sehän on varmaan Renni Harlinin parhaita niin kuin Suomi-referenssejä, mitä tässä leffassa on. Ja se on sitten, kun sanotaan, kun nämä terroristit ovat tosiaan kaapanneet tämän lennonjohdon, ja he voivat sitten sanella, että mitkä lentokoneet voi laskeutua alas ja niin poispäin ja tälleen, niin tietysti sitten sen ei spoilaa varmaan mitään, että ne terroristit kukistetaan lopussa, se ei varmasti spoilaa mitään, se on varmasti ihan niin kuin oletettu asia, mutta siinä sitten, kun niitä lentokoneita aletaan sitten laskeuduttamaan tai silleen, niin kuin, että no silleen, että no niin, että ne alkaa päästään niitä koneita sieltä ilmatilasta niin kuin sinne lentokentälle, ettei niillä bensa lopu ja silleen, tälleen näin. Niin sitten siinä samalla soi sitten Finlandia-hymni. Se on hieno kohtaus. Mun mielestä se loppukohtaus sitten, missä soi sitten Jean Sibeliuksen hieno Finlandia-hymni siellä taustalla, kun päivä on niin sanotusti pelastettu. Mutta ei mitään, se Rennyistä ja Die Hardista ja sen semmoista. Mennään listan siellä 7. Siellä on vuodelta 1996 eräs elokuva, joka mulla on vaan yhdessä boksissa levyllä, niin mä en ottanut sitä tähän, mutta ehkä se ei nyt niin kuin ole niin kauhean vakavaa. Mulla on melkein joka listassa aina joku leffa tyyli, että mulla ei ole sitä yksittäistä versiota siitä, niin... Ja tällä kertaa se leffa löytyy semmosesta boksista, mikä on niin kuin erään niin kuin henkilön niin kuin nimen alle laitettu tai tehty boksi, että siellä on niin kuin vähän erilaisia, joten mulla ei ollut mitään semmoista boksia, missä olisi tämän elokuvasarjan kaikki elokuvat, vaan siinä oli sekalaisia elokuvia eri elokuvasarjoista ja yksittäisiä standalone leffoja. Ei siitä sen enempää. Tämä leffa, listan siellä 7, josta puhun, on 96 vuodelta From Dusk Till Dawn. Ja tästä leffasta mä en nyt oikein pysty hirveästi puhumaan ilman, että mä spoilaan mitään. Eli kannattaa kelata ehkä tän yli, jos et sä halua, että minä spoilaan From Dusk Till Dawn -elokuvaa, koska mä väitän, että se on semmonen katsomiskokemus, että sitä ei kannata, jos ei ole nähnyt sitä, eikä tiedä mitä siinä tapahtuu, niin tätä ei kannata välttämättä spoilata itselleen. Mutta anyways, leffahan alkaa, tässähän on pääosassa George Clooney ja Quentin Tarantino, siis mun mielestä on molemmat aivan loistavia tässä, siis silleen niin kuin, jos joku on miettinyt aina, että George Clooney on enemmän tämmöisiä niin kuin romantiikkahömppäleffoihin, niin vittu, tässä se on kyllä kova, se näyttelee Seth-nimistä rikollista, ja sitten Quentin Tarantino näyttelee hänen veljeä, ja sanotaan, että Tarantino tämä hahmo, sillä on, se on vähän sekaisin, se on ihan vitun sekaisin, ja se niin kuin, sillä on kaikkia perversioita ja tämmöistä. No nämä äijät on nyt ryöstänyt pankin, ja sitten ne päästäkseen rajan yli, ne sitten menee tämmöisen yhden perheen sitten asuntoauton, eli tähän perheeseen kuuluu Harvey Keitel, näyttelee lasten isää, ja sitten hänellä on niinku, oliko ne molemmat adoptiolapsia nyt, mitä sillä oli. Mä muista, oliko toinen oli ainakin adoptiolapsi, mutta tämmöinen aasialainen poika, en muista kuka näyttelee sitä. Ja sitten Juliette Lewis näyttelee sitä tämän Harvey Keitelin tytärtä, ja he on niinku sillä jollain roadtripillä sitten kolmistaan, ja se on niinku, siinä on tämmöistä niinku character developmentia, että sen Harvey Keitelin vaimo on kuollut ja niin poispäin, ja hän on ollut ennen pappi, ja sitten hän on uskosta päästänyt irti, kun hänen vaimo on viety häneltä ja tällaista. No, ne on jollain roadtripillä, ja sitten George Clooney ja Quentin Tarantino rikollisveljekset tulevat sieltä sitten, ja hyppäävät heidän asuntoautoon kyytiin ja ottavat vähän niin kuin panttivangiksi, että teidän pitää ajattaa meidät nyt rajan yli. Ja ne menee sitten rajatarkastusasemalle, ja siellä Cheech Marini tulee kyselemään
että tota, onko teillä mitään paskaa täällä autossa. Ja sitten ne tutkii tota, niin sen, tutkii sen, tota, niin sen asuntoauton ja sitten no, ne pääsee kumminkin siitä sitten rajan yli ja ne menee tämmöiseen Meksikon puolelle tämmöiseen Titty Twister-baariin sitten. Tota, ja siellä ne sitten odottelevat jotain heidän kontaktia sitten, että heidän pitää venailla täällä, että joku tulee sitten tyyliin niin kuin viemään ne johonkin turvataloon tai johonkin tämmöiseen niin kuin rikollisten tämmöiseen mestaan sitten. No tota, sitten noi, tämä perhe, ne ei nyt sitten päästä oikein niitä vielä lähteä, että et jääkääs tänne meidänkaan vielä, että et pääse hälyttää poliiseita tai jotain. Sitten kun me saadaan, niin meidän kontakti tulee, niin sitten saatte lähteä niin kuin vittuun. Ja ne ei tosiaan halua niin kuin pahaa siis silleen niille. Tosiaan se Tarantino-hahmo, se on kyllä se on vitun sekaisin. Se nyt kuolaa sen Juliette Lewisin perään siinä koko ajan. Mutta no sitten tulee tämmöinen hieno elokuvan niin kuin murrospiste, missä sitten Salma Hayek tulee esittämään erittäin hienon tämmöisen erottisen tanssin siihen. Ja tota, ei, se hahmo ei ole Salma Hayek, vaan Salma Hayek näyttelee tämmöistä naista, joka sitten tota, niin, teki tämmöisen erottisen tanssin. Ja kun se tanssi loppuu, niin yhtäkkiä se leffa kääntyy ihan päälailleen. Sitten se ei olekaan enää mikään rikostrilleri-leffa tämmöinen, niin kuin, vaan sitten tulee siis monsteri, hirviö-leffa. Eli niistä kaikista ihmisistä, ketä siinä niin kuin on, siellä baarissa, tai suurin osa niin kuin niistä, kaikki työntekijät, ne stripparit ja tämmöiset niin kuin baarimikot, niin niistä muuttuu vampyyreihin, ja sitten ne alkaa syömään niitä asiakkaita siellä. Ja sitten alkaakin tota, niin, monstereita vastaan taistelemaan. Siis, niin kuin, ja siis kusettaakseen niin kuin MPAA-ta, niin ne teki ihan vitun loistavan, siis Robert Rodriguez teki vitun loistavan vedon. Siis, tämähän on Tarantinon käsikirjoittama ja Robert Rodriguezin ohjaama, ja unohdin sen mainita tuossa, en muista oliko Robert Rodriguez myös käsikirjoittamassa sitä leffaa, mutta siis niin kuin joo, anyways. Tää oli loistava veto, että jos niistä vampyyreistä niillä olisi ollut punaista verta, kun niitä teurastetaan siinä leffassa, niin vittu se olisi saanut jonkun X-ratingin tai jonkun tämmöisen. Mutta ne selvisi periaatteessa sillä, että ne muutti niiden vampyyrien tai teki niiden vampyyrien verestä vihreitä. Ei tullut ongelmia MPAA:n kanssa. Että tota, niin, se on ihan hauska idea. Mutta joo, sitten tässä alkaa tietysti ihmisiä tippumaan ja loppu, ei mun varmaan loppuhuipennuksia tämmöisiä tarvitse spoilata, mutta tää on niinku hienosti jaettu. Tota, niin, molemmat niinku Robert Rodriguez ja Quentin Tarantino, ne on tykännyt varmasti just näistä Drivein niinku tuplafilmeistä, että mennään katsomaan Drivein kaksi filmiä peräkkäin. Niin tää on vähän niinku se Salma Hayekin tanssi, se jakaa siinä niinku kaksi leffaa. Niin se on vaan samat hahmot, mutta se jakautuu vaan silleen, että yhtäkkiä sulla on toinen leffa alkaa siitä. Mutta tota, niin, tässä on, siis, tässä on niinku B niinku, siis elokuvan faneille niinku, siis paljon niinku näitä niin kuin upotettu näitä niin kuin näyttelijäkameoita vähän sinne tänne, että esimerkiksi Cheech Marini on siinä, niin kuin mä mainitsin jo, että Cheech Marini tulee tutkia siinä sitä autoa, niiden asuntoautoa, kun ne ylittää sitä rajaa. Sitten tässä on Danny Trejo, se esittää jatko-osissakin baarimikkoa, tota niin, tämän elokuvan jatko-osissa. Sitten tota niin, Fred Williamson, tämä tota niin, no kyllä te tiedätte, tämä tumma mies, ne ketkä tietää, niin ne tietää. Sitten on Tom Savini, näyttelee Sex Machine, ja se on kova äijä, sen roolihahmon nimi on Sex Machine. Ja en tiedä nyt, että unohdanko jonkun nimen nyt mainita sitten, mutta tässä on se myös plussaa, että jos sä haluat nähdä Quentin Tarantinoa enemmän näyttelemässä, niin tämä on elokuva myös sulle. Että tota niin, se on niinku Tarantinon häiritsevän hyvä tässä leffassa kyllä, mutta joo. Ei kai siinä, se on loistava leffa ja kannattaa katsoa, suosittelen, en spoilaa sitä sen enempää, mutta tota, mä tykkään kyllä siitä tyylistä, miten se kääntyy päälaille ja silloin kun mä näin ekaa kertaa sen leffan, niin mä olin ihan, että mitä vittua täällä tapahtuu, niin kuin, että ihan yhtäkkiä kaikista muuttu vampyyreä, että se on ollut niin kuin, ekan puolisko jotain ihan niin kuin tämmöistä rikos, niin kuin tämmöistä draamajuttua ja sitten on tullut silleen, jaha, tämä vaikuttaa mielenkiintoiselta leffalta ja se vähän syvenee se juoni siinä ja mitä nyt tapahtuu silleen. Kun mietin just silleen, että no niin, ne menee nyt sinne Titty Twisterin venasta kontaktia, ja sitten ne juosii vähän pöydässä ja heittää dialogia sitten se Harvey Keitelin pappishahmon kanssa. Ja
tälleen näin. Ja mä ajattelin, että mitään kohta tapahtuu, niin se kontakti tulee sieltä ja kohta alkaa varmaan tapahtua. Sitten yhtäkkiä kaikista muuttuu vampyyrejä. Sitten sä oot silleen, mitä vittua täällä tapahtuu. Mutta ihan loistava leffa, ihan loistava leffa. Mennään listalla eteenpäin. Listan sijalla 5, ei kun korjan 6. Jos mennään eteenpäin. Vuodelta 90. Night of the Living Dead. Näenköhän mä tosta muuten, en näe. Yritin katsoa, näekö mä kelloa tossa. Night of, ei mulla on täällä kello. Alright. Night of the Living Dead. Joo. Tom Savinin ohjaama itse asiassa. Tämä on remake siis George A. Romeron Night of the Living Dead -elokuvasta. Tämä on semmonen... Mun ei tarvitse tästä ihan hirveästi puhua. Tässä sanotaan, että Tony Scott näyttelee tätä tummaa miestä tässä elokuvassa. Ja sitten tämä nainen näyttelee, kenen en muista, joka näyttelee Barbaraa, on täysin erilainen hahmo. Ja mun mielestä vitusti parempi tämmöinen vahvempi naishahmo, koska mä vitutti siinä alkuperäisessä Night of the Living, koska Barbara aina kiljyä huutaa. Mutta anyways, tässä on, niinku, tää on varmaan parhaimpia remakeja ihan oikeasti, mitä mä oon nähnyt ikinä mistään genereistä. Tämä on niin kuin, siis... Kun, Remake on hyvä silloin, kun se tuo jotain uutta. Ja tämä niinku tekee sen Night of the Living Deadin alkuperäisen juonen tosi hyvin, mutta se vähän muuttaa, niinku, kun mennään loppuun kohden, niin siellä asioita muuttuu. Ja voi pojat, mä dikkasin siitä siis niinku muutoksesta, mitä sinne leffan loppupuolelle oli tehty niinku juonen kannalta. Mä en niitä spoilaa mitenkään, mutta siis joo, totta kai kun Tom Savini on ohjannut tämän, totta kai, ja kun tämä on tehty niinku 20 vuotta myöhemmin tyyliin sen niin kuin alkuperäisen jälkeen, niin totta kai tässä on kaikki niin kuin zombimaskeeraukset ja kaikki on niin kuin parempia ja tälleen näin. Niin kuin, ja siis mä pidän tätä parempana leffana kuin sitä alkuperäistä. Mä tykkään tästä enemmän ja mä en voi sille mitään. Se ei todellakaan ole huono se eka Night of the Living Dead. Se on niin kuin, siinä on niin kuin oma juttunsa, että mä en voisi elää ilman sitä leffaa, ei. Mutta tää on vaan parempi. Siis niin kuin... En mä tiedä, mä tykkään jotenkin, aina kun mä katson niin kun sen Dead-trilogia, niin mun pitää katsoa tää myös. Mun pitää niin kun katsoa tää myös, koska en mä tiedä, siis tää on, tää vaan on niin kun, tää onnistu remakeinä, tää onnistu todella hyvin. Ja siis, joo, niin. Mä kattelen niin paljon esimerkiksi mitään, okei, siis sanotaan, että tämän... Niin kun, mitä Romero leffoista on tehty remakeja, niin tämän ja sitten sen 2000, onko se 3 vai 4 tehty Dawn of the Dead, niin näiden lisäksi kaikki muut remakeit on, Romero leffa remakeit on ihan paskaa, siis niin kuin noi zombie leffa remakeit, ne on ihan paskaa. Että ainoat hyvät remakeit mun mielestä Romero leffoista on tämä, ja sitten on se tosiaan se Dawn of the Dead, mutta en mäkään sitä katso niin, läheskään niin useasti. Se ei ole lähelläkään niin kuin alkuperäistä Dawn of the Dead, ei lähelläkään. Mutta siis niin kuin, totta kai tämä on varmasti tosi uskollinen, siis silleen Tom Savini, se on ollut mukana Dawn of the Deadista, Day of the Deadista tekemässä efektejä ja kaikkea tämmöistä niin kuin maskeerauksia tämmöisiä. Niin tämä on niin kuin just senkin takia myös hyvä, että tässä on niin kuin mä sanoin, hyvät zombimaskeeraukset, efektit kaikki, koska se on Tom Savini, se on ohjannut se ja se on niin kuin, tiedätkö, silloin visio siitä ja se on ollut tekemään näitä leffoja, niin se on niin kuin sitten ollut aika uskollinen, mutta se on vähän muuttanut sitä. Se ei muuttanut liikaa sitä, se on muuttanut just sopivan verran sitä. Ja Tony Scott, Tony Scott. Nyt siellä on joku kerennyt jo kommenteissa laittaa, kun tämä Tony Todd. Vittu. Joo. Elikkä Mr. Candyman näyttelee siis tässä. Mä en muista sanoa, kun mä aikaisemmin tuossa Tony Scott, mutta Tony Todd. Se on hyvä. Se on. Tony Todd. Ossi opetellaan täällä. Tony Todd. Ei Tony Scott, vaan Tony Todd. Noniin. Hyvä juttu. Mutta siis mä oon joskus kokeillut katsoa tätä leffaa myöskin silleen niin kuin, että mä katson eka ton, sit mä katson Dawn of the Deadin, niin kuin siis alkuperäisen ja sitten Day of the Dead. Niin toi jollain tavalla niin kuin omalla tavalla istuu niin kuin enemmän siihen. Mä oon joskus tehnyt sitä, että mä oon jättänyt alkuperäisen Night of the Living Deadin kattomaan ja kattonut ton niin kuin sen sijaan. Mutta jotenkin mulla on silleen, kun mä katson noita Dead-filmejä, niin kyllä mä aina useasti kun mä katson, niin mä katson kaikki niin kuin koko alkuperäisen trilogian ja
toi tulee aina mukaan siihen, koska toi on mun mielestä niin hyvä. Se on hyvä. Varmasti aliarvostetuin leffa tällä listalla. Mut joo, jos joku nyt suuttu, että mä pidän tota alkuperäistä parempana, niin se on sit voi voi. Mä en tota siihen mitään muuta kuin, että mennään listalla eteenpäin. Listan siellä 5 vuodelta 1998. Mun suosikki sotaleffoja, Pelastakaa sotamies Ryan, eli Steven Spielbergin Saving Ryan's Private, se ei kun mikä se pornoparodia oli. Mut joo, siis palkintoja voittanut ja muuten pois. Tää mulla on vähän kärsinyt, mä en tiedä, tää on saanut märkää joskus, tää on vähän kärsinyt tää kansi ja tälleen. Mutta siis, hei, tässä on varmasti niin kun, okei, tässä on, lähdetään sitten, tässä on hyvä kaarti, tässä on tota, Tom Hanks, Tom Sizemore, sitten tässä, no okei, Matt Damon, mä en nyt välitä, mutta se on Matt Damon. Ketäs muita merkittäviä näyttelijöitä tässä nyt oli? No, mä nyt tiedä, tarviiko mun alkaa luettelemaan näyttelijöitä, mutta siis niinku ihan oikeasti hyvä, tosi semmonen, sanotaan kuvaustyylikin jo niin kuin tuo sitä semmoista, niin kuin, semmoista kylmyyttä. Ja se on tosi kylmä se niin kuin kamera, kaikki värit ja kaikki tämmöiset, ne on tosi kylmiä. Ja ne, mun mielestä sodan hirveys ja semmoinen välittyy tosi hyvin tästä elokuvasta ja kuvaustyylistä ja niin poispäin. Äänimaailmasta ja niin edespäin. Tässä on niin kuin ehdottomasti paras niin kuin Normandian maihin nousukohtaus. Se on tosi niin kuin sanotaan niin kuin totuuden aika totuutta lähentelevä, tosi raaasti semmoinen niin kuin ei häpeille näyttää niitä kauhuja niin kuin, ja siellä kaveri menee saatana kävelee vittu irtonaisen kätensä kanssa, hortoilee siellä rannalla ja kaikkea. Ainoa mikä mua ehkä häiritsee välillä on tässä, kun täällä Tom Hanksilla, kun se on tää päähahmo tässä, niin sillä tulee niitä semmosia, että yhtäkkiä se ääni menee semmoiseksi, niin että sen korvis humisee ja sitten se on semmoinen hyyyy, ja sitten se vaan niin katsoo hidastettuna silleen jotenkin. Niin se toimii kyllä omalla tavallaan siinä alkukohtauksessa, siinä Normandian maihin noussut, mutta sitten jotenkin se jotenkin vähän niin kuin siinä loppukohtauksessa mä oon silleen, että vittu taas. Mutta leffa alkaa tosiaan sillä Normandian maihin nousulla ja sitten käy silleen, että tämä Tom Hanksin porukka sitten lähetetään hakemaan sitten tuolta niin kuin vihollislinjojen takaa sitten yhtä laskuvarjon jääkäriä, sotamies Ryania, jota näyttelee Matt Damon, niitä pitää lähteä sitten lähtee hakemaan sitä, koska kaikki tämän Matt Damonin veljet on kaatunut sodassa ja sitten ne ei halua niin kuin, että joku perheen vanhemmat menettää kaikki lapsensa, niin ne päättää, että sen sodat on sodittu. Ja sitten kun ne löytää sen Matt Damonin, niin sitten Matt Damon on silleen, että ei hän lähde. Kuulee suru-uutista, että hänen veljet on kuollut, mutta hän ei suostu lähteä ja sanoi, että hänen porukka on täällä, hänen pataljoona, mikä nyt rykmentti tai pataljoona siellä on, niin semmoisia niin muutama kourallinen sotilaita siellä. Ja jotain semmoista ihme rajakylää tai jotain tämmöistä puolustaa, jotain pientä kylää puolustaa siellä. Ja sitten Tom Hanks ja hänen sitten ryhmänsä jää sinne sitten vahvistukseksi niin poispäin. Että mut niin, siis hyvä leffa ja loistava sota-elokuva. Suosittelen. Semmoisille, jotka pystyy katsomaan vähän niin kuin tämmöisiä niin kuin karumpia sotaleffoja. Kun joskus ennen tehtiin niin kuin 40-50-luvulla tehtiin paljon just niitä semmoisia kahden niin kuin joku Atlantin valli murtuu esimerkiksi. Se oli niin kuin, tai viimeinen silta yli Reinin. Okei, se ei ollut niin, mutta Atlantin valli murtuu. Se on just semmoinen, että siellä on niin kuin hirveä näyttelijäkaarti ja sitten ne kahden iloisesti marssii sinne saksalaisten niin kuin maalle sinne Normandia, no nyt Ranskaa, mutta siis niin kuin kumminkin, niin tulee vaan sinne marssii sieltä kahden iloisesti ja muutama äijä tippuu sieltä silleen, kuolin, ja sitten ne vittu Sean Connerit ja muut tulee vaan rynnistää sisään sinne, että toi on kyllä niin kuin, se poikkeaa ihan täysin semmosesta niin kuin, siinä niin kuin sanotaan, että kun mä näin ton nuorempaan, se oli tosi tehokas kohtaus se D-Day. Mulle jäi semmoinen kuva aina, että vittu se on ollut raakaa hommaa.
Ja sitten kun on lukenut historiaa myöhemmin, niin sit se, se on niinku vaan alleviivannut sitä, että, tai allekirjoittanut ne omat luulot, että kyllä se on ollut vitu raakaa hommaa. Siellä on jengiä tippunut, uskokaa tai älkää. Sitten mennään listan sijalle, mikäs helvetti, 4. Vuodelta 1991. Elokuva, josta ei varmaan ihan hirveästi tarvii jauhaa. Terminator 2, The Judgment Day. Mä sanon vaan, että oikeesti, hyvä leffa. Mä tykkään Terminator 1 enemmän, mutta hyvä leffa. Tällä kertaa Arska näyttelee niin kuin hyvistä, hyvää Terminaattoria, ei siinä mitään. Ihan hauska twisti, jollei se elokuvan traileri olisi pilannut sitä niin kuin katsojilta aikanaan. Ja tykkään Robert Patrickista T-tonnina tosi paljon. Se on niin kuin mun mielestä tämän leffan niin kuin yksi suola. Mä itse asiassa unohdin yhdessä vaiheessa, kun tässä leffassa tulee, niin kun, jos katsoo just jonkun pidemmän version, niin tässä leffassa tulee aika pitkäkin semmoinen jakso, että sitä ei näy, niin mä kerkesin unohtaa, että se on siinä leffassa. Mä sanoin, ai niin vittu, Robert Patrick on tässä kanssa. Vittu, tee tonni äkkiä actionia sinne, vittu. Että kun se on siinä leffa alkupuolella ja sitten se on siellä loppupuolella vähän. Mutta tosi uhmaavan oloinen on tee tonni tässä, tämmöinen Liquid Metal Terminator. Niin kuin mä sanoin, mun ei tarvitse tästä hirveästi selitellä. Arska on tässä hyvä. No, Furlangi on mitä on. Ja sitten toi Linda Hamiltonikin on tässä hyvä. Tää on niinku hyvin tehty leffa. Tää on käytetty ihan vitusti enemmän rahaa kuin Terminator 1. Mut siltikään tää ei voita mun kirjoista Terminator 1. Mutta tää tulee kyllä heti helvetin niinku lähellä perässä kyllä. Että mutta nämä on hyviä, mä näen nämä hyvin erilaisia leffoja siis sille, niinku tyyliltä. Et toi ei kyllä musta, Terminator 2 ei kyllä jatka sitä niinku ykkösen tyyliä mun mielestä. Silleen, että siinä on semmoinen enemmän niinku, vähän niin kuin film noir meininki enemmän. Niinku, no, tai niin kuin James Cameron haluaisi sanoa tech noir. Mut joo. Ei mun tarvitsisi sit mitään. Mä voin sanoa vaikka tydyn, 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 tydyn. Siinä on teille. Niin. Ei, mä kerron, mistä mä tykkään tossa. Kaikki action, kaikki vittu musiikit toimii. Ei mitään. Siis niinku... Siinä on täällä hyviä kohtauksia. Arska menee prätkäbaariin ja vie sieltä äijien kledyt ja prätkät ja... Niin, lähtee tekemään Terminator-hommia niin sanotusti. Kyllä, näin. Mennään listan siellä 3. Siellä on vuodelta 1994. Leijona kuningas. Nyt pääsi sitten taas pitkästä aikaa Disney-listalle ja tämähän on varmasti ensimmäinen Disney-leffa, minkä mä oon nähnyt. Tää on tullut, mä oon ollut hyvin nuori silloin ja mulla on, tai sanotaan, että mulla on ensimmäiset muistikuvat niin kuin tästä elokuvasta. Ja tää on ollut sairaan hyvä ja mä rupesin tykkää tästä vanhemmalla jäällä vielä enemmän, kun mä kuulin alkuperäisten ääniraitojen kanssa tämän. Siis tässä on James Earl Jones. Sitten tämä Jeremy Irons, siis loistavia niin kuin ääniroolisuorituksia, siis niin kuin parhaat niin kuin mitä mulla jää niin kuin Disney niin kuin leffoista mieleen. Nyt Jeremy Irons on loistava Scar tässä ja tämäkin on vähän semmoinen, tarvitsis mun tästä selittää mitä. Tämä on vähän tämmöinen, tässä on hyvät musat. Mä tykkään Circle of Lifeista. Sitten, no joo, tykkään Can You Feel the Love Tonight, hyvä biisi, tykkään. Ja no Hakuna tata menee siinä ja sitten, just, niin kuin, sitten tämä Scarin biisi, tämä Be Prepared, se on hyvä biisi, semmoinen vähän erilainen. Se on tämmöinen villain song ja sitten mikä se nyt on se, mä en muista se englanninkielistä nimeä sen biisin, mutta se on se, kun se ne siellä vesi juomapaikalla, Simba laulaa siellä sitä Nalan kanssa sitä. Jotain, suomeksi meni jotenkin kun kruunun saan tai jotain tämmöistä, en muista, mutta siis mä en ole pitkään aikaa katsoa suomeksi näitä enää. Mutta siis tää on ihan, siis tää on vaan sika hyvä leffa. Mulla on aina semmoinen fiilis, tulee semmoinen mahtipontinen fiilis tästä, ja sitten jotenkin se, en mä tiedä, sitten se mun mielestä semmoinen niin kuin Afrikka-fiilis tässä on jotenkin tehty hyvin, tai semmoinen Afrikka-miljö ja tommoinen, mä tykkään siitä jotenkin. Ja silleen, tämähän on niin kuin käytännössä, tää on vähän niin kuin Hamlet sijoitettuna niin kuin Afrikkaan,
ja päähenkilöt on eläimiä. Tää on vähän kuin Hamlet. Mutta niin, mitä mun piti vielä sanoa? Mulla oli joku juttu kielen päällä. Joo. Niin, joo, että tää oli sitä aikaa, niin kun, että kun vähän niin kuin pienen merenneidon jälkeen siirryttiin ikään kuin, niin kuin vähän niin kuin siitä pelkästä käsin animoinnista pois. Että alettiin tuomaan sitä niin kuin tietokoneanimointia siihen mukaan. Niin, kuin, niin mun mielestä tää oli niin kuin just sitä hyvää silmiä hivelevää aikaa. Että mun mielestä tässä oli se hyvä niin kuin raja. Siis sillä tavalla, että käsin piirretty ja sitten oli tehty niin kuin lisätty tietokoneella sitten vähän niin kuin efektiä ja tälleen. Mun mielestä se toimi tosi hyvin. Ja siis niin kuin mun mielestä nyt on menty, mun mielestä mä en tykkää katsoa enää nykyään, koska niin kuin mä en tykkää sitä semmoista 3D-animoista, semmoista niin kuin full on computer-animoista. Mä en oikein tykkää. Se ei hivele mun silmää. Se näyttää tosi monessa leffassa, ei kaikissa, mutta siis tosi monessa leffassa näyttää tosi tönköltä ja silleen niin kuin en mä tiedä. Paras kelloa. Kello on just sen verran, kun sä sitä katsot. Jaa, mä joudun kyllä nyt jakamaan tämänkin valitettavasti nyt kyllä kahteen videoon. Vähän harmi kyllä sinänsä. Mut hei, meillä on vielä listan ykkönen ja kakkonen käymättä läpi. Niin mä laittelen sitten sen kyllä ihan sitten tässä hetken kuluttua sitten oikeastaan sitten linjoille. Kun sinä, jos sinä olet alusta loppuun katsonut tämän videon, niin sitten kun sinä olet katsonut tämän videon loppuun, niin sitten siinä vaiheessa niin loppupätkä on jo sitten tullut ulos. Mutta ei se mitään, tämä menee vähän pitkäksi ja tälleen näin. Mä en ollut taas odottanut, että tämä menee näin pitkäksi. Niin. Niin. Mutta joo, ei siinä. Osa yksi paketissa, vedetään osa kaksi loppuun, kaksi leffaa vielä. Jääkää jännityksellä odottamaan.